sekin on se uskomatonta sekin tu, niin kuin rakentusta tuo tuota, jotkut kun jaksaa jaaho, niin jaaho jostain pitun rakentusta, että lähtökohta on nyt se, että minä olen saanut ilmaisis. Niin lähtökohta kun on se, niin eihän siinä ole mitään jaahettavata. En minä lähde ulkomailta tilaamaan raketteja, jos minä saan ilmaisis niitä. Tai tuota muuta. Mutta ihmiset on ehkä semmoisia, että sanotaan näin, että tai enpä sano mitään. Parempi kuin en sano mitään. Nyt jos minä sanon jotta, niin tuota jotta niin kuin radikaalia tässä lähde ilmaisemaan minun mielipiteitä oikeasti rankasti, niin kuin minä yleensä teen. Minähän puhun yleensä suunnipuhtaisesti. Ja sanon omaa mielipitteeni niin kuin asiat on, mutta en nyt tällä kertaa en sano. Mutta aion vielä sanoa. Mutta sekin, niin kuin, että nyt kun minä vuoden ollut onnäkirjalla töissä, niin on niitä siinäkin ollut matkan varrella niitä, että ilmoitellaan vittu työpaikalle minun sanomisia. Mitä minä vapaa-ajalla sanon. Vittu, ei hyvä. Minä olen niin kuin miettinyt monta kertaa, että tätä koko YouTubea, että niin nyt kun on se 4 vuotta, kohta 5 vuotta tehnyt videota. Silloin kun minä en ollut töissä, niin minun sanomiset ilmoitettiin poliisille. Nosteltiin syytteitä. Sitten kun minä olen töissä, ilmoitellaan minun töihin. Niin, ei sinä voi kuin vittu nauraa. Että minkälaisia vitu älykääpiä tässä tämä maailma niin kuin piellään kantaa. Minkälainen ihminen on niin kuin semmoinen, joka pitäisikö minunkin ruveta vittu kyttämään, mitä ihmiset puhuu saatana videolla tai ihan missä tahansa. Sanoo, että minä ilmoitan sun töihin. Mä töihin ilman. Baarissa vaikka, niin vaikka en baarissa käy, mutta oletettu, että on semmoinen tilanne taas baarissa. Niin tuota, jonkun kanssa tulisi joku sanaharkka. Minäpä ilmoitan sun töihin. No niinhän, niinhän se kerran, kun minä kävin kuulustelussa just tämmöstä turhanpäivästä paskasta, niin poliisit naaroi sille, että ihmiset on semmoisia oikeasti nykypäivänä, että joku on baarissa, se sanoi se poliisi kertoi, että joku on baarissa tönäsyt töissä, niin kuin toista. Ja sanonut, että vitu homo. Niin maanantaina, niin se on käynyt tekemässä rikosilmoituksen. Se toinen osapuoli. Se haukku. Niin on sitä, on se vittu. Kyllä se ei minun järki riitä niin kuin ymmärrettämään, että minkälaiset ihmiset ne on semmosia. Minä haluaisin nähdä ihan silmästä silmiä. Semmoisen ihmisen. Sen ihmisen minä haluaisin nähdä kun, ihan niin kuin kasvatusten tavata, että kukaan näitä vitu ilmoituksia tekee ja sitten kun ne tekee ne anonyyminä kaiken lisäksi. Mutta minkäpä sitä pystyy olla, eihän sitä voi nyt olettukaan muuta, että on joku semmonen raakka rotta, niin raakkahan semmonen on ja mikään muu. Raakkapäiväinen, niin elämä on siinä, elämä keskittyy siihen. Että mutta toisaalta siitä pitää olla otettu, että tavallaan nekin on minun faneja. Minä luulen, että ne on minun faneja, koska en minä niitä voi pitää vihaajinakaan, koska ne keskittyy niin paljon minne. Jaksavat niinku vuodesta toiseen niin keskittyä, niin pitää olla otettu. Voisin jopa lahjoittaa semmoiselle yhden tarran. Puumerkillä. Mutta ei tästä se enempää, niin tämmöisiä rupaatteluja tähän ja ei muuta kuin näihin kuin ja näihin tunnelle. Minä ilmoitan sinun työpaikalle, jos vittu kommentoit yhtään väärään sävyyn. Minä ilmoitan sinun töihin. Muista se, katsoja. Joo, sehän on ilta ja tuossa te rakette vielä viime tingan päivityksen.
Elikkä minä otin vielä ökytykki. Minä vaihon nämä siihen kakkosneloseen. Kakkosnelosen jätin pois. Sen padan otin ökytykin. Sitten iso tunderpata. Kanuuna. Ja sitten raketin tämä H-moilasen. Tuommoiset setit vaihon niin kakkosnelossa, niin alussa vähän tuommoista alussa noita ilmapommia, eli se on ökytykkejä, ja sitten oli niitä, mitkä se on ne toiset. Nämä. Katsotaan Kunkkutykit, ökytykit, tunderpataat ja kanun, ja sitten tuo raketti alussa, ja sitten lopussa sitten ne padat kaikki käy. Mutta jätin sen yhden padan tosiaan pois ja otin tuota pienen petäsälleen siihen. Mutta tosiaan niin lähettäpäs nyt käymään sitten. Mulla on tässä ohtalamppu, kun vähän hiljempaa puhua tässä. Hiljempaa puhutaan tässä pihalla sisällä, kun nukkuu tuo poika. Eemi rupesi nukkumaan äsken. Niin tosiaan, niin enimmistöhän mulla pommissa niitä patoja tosiaan on, mutta otin siihen nyt muutamia pienempiä sitten, niin mulla se kakkosnelonenhan ollut viime vuonna, niin vaihdettiin se nyt pois ja otettiin muuta sälleen tilalle. Sitten on pikkunen pimeys tässä. Eri jälkeen tulee valot. Noin. Elikkä nyt ollaan luolassa ja tässä on tosiaan se uusi pottukoirasetti. 2018 ja no se on aika lailla, jos nyt katsotaan vaikka katsotaan tuosta niin kirpunvappa, eikö teillä niin mitään. No, joka tapauksessa niin siinä ne nyt on kirpuvan kanssa rinnakkain, niin ihan saman mittaiset on vapaat, mutta kirpuvapaa tietenkin on se paljon laadukkaampi kuin tuo, mutta tuollakin setillä pärjää. Mikä tänään tuli myyttiin. Mutta voin tällekin vapaalle, mitä on tätä testannut, niin voin luvata, että ei hajio. Mutta tosiaan niin katso tuossa pilikkihommia ja sitten saako tässä pyhien aikaan niin kääntyä pilikille, joka se olisi alkanut affen paremmin syömään ja pääsi sitten täyden jakson joku olemaan, mutta se jää nähtäväksi. Mutta ainakin tuossa sitten uutena vuotena palauttaa asiaa. Katsotaan, että tulleeko uutena itse aattona sitten se rakettivideo, mutta ainakin sen kuvuolen silloin. Mutta koetetaan sinua mahdollisesti jo aattona, uuden vuoden aattona, niin rakettivideo jo pihalle. Mutta ei mulla tässä tämän kummasempia. Kummasempia on, että hyvää uutta vuotta etukäteen kaikille ja katsotaan sitten, että suohanko kalastusvideota nyt pyhiin aikaan vaan ei. Mutta ei tässä oikeastaan tämän kummasempi. Tämä nyt on tämmönen vähän rupaattelu ja yskävideosta tämä nyt voi kuustuakaan.